Se on valtavaa tietää, että Raamattu lupaa, Jeesus on sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Hän on hyvä ja vakaa, hänen ajatuksensa ja suunnitelmansa meitä ja ihmiskuntaa kohtaan on samat ja muuttumattomat. Ja sitä vaan niin kuin itse ajattelee ja miettii ja rukoilee Jumalalta, että joku multa joku aika sitten kysyi, että mitä sä toivot seuraavalta vuodelta. Ja täytyy ihan olla vastaamatta ja pysähtyä hetkeksi miettimään. Ja nyt kun on joitakin päiviä siitä mennyt, niin on vaan kaikissa yksinkertaisuudessaan niin hahmottunut semmoinen ajatus, että kun voisi pysyä ytimessä. Kun voisin pysyä ytimessä. Täällä toinen aikakirja, 7. luku, 13 ja 14 jakeet, sanotaan näin, Herra puhuu Salomolle ja sanoo, jos minä suljen taivaan niin, ettei tule sadetta, jos minä käsken heinäsirkkain syödä maan tai jos minä lähetän ruton kansaani, mutta minun kansani, joka on otettu minun nimiini, nöyrtyy ja he rukoilevat ja etsivät minun kasvojani ja palajavat pahoilta teiltään, niin minä kuulen taivaasta ja annan anteeksi heidän syntinsä ja teen heidän maansa jälleen terveeksi. Siinä oli voimakas tuommoinen puhe ja sana Salomolle ja Israelin kansalle. Mutta yhtä kaikki se periaate on totta yhtä lailla meidänkin kohdalla. Täällä sanotaan, että vaikka Jumala sulkisi taivaan, ettei tule sadetta, liittyen siis ravintoon, tai jos minä käsken heinäsirkkaan syödä maan, liittyen ravintoon, tai jos minä lähetän ruton kansaan, liittyen tämmöiseen esimerkiksi pandemiaan, mutta minun kansani, joka on otettu minun nimiini, nöyrtyy, ja he rukoilevat ja etsivät minun kasvojani, ja palajavat pahoilta teiltään, niin minä kuulen taivaasta ja annan anteeksi heidän syntinsä ja teen heidän maansa jälleen terveeksi. Se periaate on aivan totta tänäänkin, että Jumala odottaa sitä, että me ihmiset nöyrrymme, rukoilemme, etsimme Jumalaa, elämme parannuksessa. Vaikka tässä puhutaan tosiaan tästä, että kansa palaa pahoilta teiltään, mutta kyllä meillä uskovinakin voi välillä olla semmoisia tilanteita, että kun me ollaan rehellisiä, niin me huomataan, että onkin tullut semmoinen vaihe, että meidän uskon elämän liekki on hiipunut ja on voinut tulla vääriä asioita, asenteita meidän sydämeen ja sisimpään ja mitkä hallitsee ja vallitsee meidän mieltä ja meidän ajatusmaailmaa arkisin. Ja me yhtäkkiä huomataankin, että meidän uskon liekki on hiipunut. Mutta se mikä on rohkaisevaa tässä juuri, niin Jumala haluaa, että kun me etsimme, nöyrymme hänen eteensä, rukoilemme häntä, niin hän on valmis aina kuulemaan taivaasta ja tekemään kansan, maan ja myös meidän jokaisen henkilökohtaisen elämän kohdalla jälleen terveeksi. Mutta se niin kuin vaatii tuota, että voi nöyrtyä. Äkkiseltään voisi ajatella, että mähän olen nöyrtynyt silloin, kun mä oon tullut uskoon. Ja näin se tietysti onkin. Mutta kyllä sitä tässä matkan varrella huomaa, että tarvii aina uudelleen ja uudelleen. Nimittäin me ollaan aika omavoimasta väkeä loppupeleissä. Me saadaan monenlaista aikaan ja jopa ihan hengellisissä jutuissa voidaan puuhata ja touhuta monenlaisissa jutuissa. Ja
voi olla niin, että me, jos ei me olla tarkkoja, niin me eksytään sitä ytimestä, eksytään sitä voiman keskipisteestä ja siitä Jumalan tahdosta. Ja yhtäkkiä huomataankin, että on paukut loppu ja on aivan puuduksissa, koska ei ole pysynyt siinä voiman keskiössä ja onkin menty omissa voimissa eteenpäin. Mutta Jumalalla on se halu, että aina kun me muistutamme ja heräämme tähän todellisuuteen oikein itse kukin, että mä tarvitsen Jumalaa tänäänkin. Mä haluan osoittaa se Herralle, että mä tarvitsen. Ja tämäkin asia, minkä kanssa mä oon nyt takunnut jo ja huolta kantanut tai murehtinut päivästä tai viikosta toiseen. Joissakin asioissa on saattanut mennä kuukausia. Sitten havahtuu vaan, että kerta kaikkiaan. Miksi mä tätä kannan ja murehdin? Miksi mä jätän sitä? Onko mä muistanut rukoilla tätä asiaa? Onko mä jättänyt tämän Herran? Onko mä tosissani jättänyt tämän Herran? Ja monta kertaa on niin, että kun siihen havahtuu, on se sitten päiviä tai viikkoja mennyt, niin ne asiat rupeaa ihmeellisesti loksahtamaan kohdilleen. Jumala alkaa toimimaan ja liikkumaan, vai pääsee vaikuttamaan, kun tapahtuu nöyrtyminen. Jumala kuulee taivaasta ja tekee meidän elämään hyviä asioita ja antaa siunauksensa ajallaan. Siellä Matteuksen evankeliumissa 6 ja 33 sanotaan Jumalan huolenpidosta tuttu kohta. Tai siitä jakeesta 31 eteenpäin. Älkää siis murehtiko sanoen, mitä me syömme tai mitä me juomme tai millä me itsemme vaatetamme, sillä tätä kaikkea pakanat tavoittelevat. Teidän taivaallinen isänne kyllä tietää teidän kaikkea tätä tarvitsemaan. Vaan etsikää ensin Jumalan valtakuntaa ja hänen vanhurskauttaan, niin myös kaikki tämä teille annetaan. Älkää siis murehtiko huomisesta päivästä, sillä huominen päivä pitää murheen itsestään. Riittää kullekin päivälle oma vaivansa. Joka päivälle riittää oma vaivansa. Eikö se ole vapauttavaa tietää, että kun Jeesus sanoo, että tulkaa minun tyköni, työtä tekeväiset ja raskaudet, niin minä annan teille levon. Niin kuin on päiväsi, niin on voimasikin oleva ja monia muita kohtia. Jumala on tarkoittanut, että me ei murehdita eikä huolehdita muuta kuin sen päivän asioista. Ja jokaiseen päivään Jumala on luvannut antaa voimansa. Mutta se, että voisi pysyä ytimessä, niin se on oleellisinta. Täällä sanotaan Johanneksen evankeliumin siellä 15, luvussa 15 jakeessa 4 eteenpäin. Pysykää minussa, niin minä pysyn teissä. Niin kuin oksa ei voi kantaa hedelmää itsestään, ellei se pysy viinipuussa, niin ette tekään, ellette pysy minussa. Minä olen viinipuu, te olette oksat. Joka pysyy minussa ja jossa minä pysyn, se kantaa paljon hedelmää. Sillä ilman minua te ette voi mitään tehdä. Jakeessa 7 sanotaan, jos te pysytte minussa ja minun sanani pysyvät teissä, niin anokaa mitä ikinä tahdotte ja te saatte sen. Siellä kehotetaan, Jeesus kehottaa pysymään hänessä. Pysymään Jeesuksessa, pitämään fokuksen ydinasioissa. Ja mä uskon, että se on niin kuin itselleni ja niin kuin varmasti monille muillekin meille, niin aina uudelleen semmoinen muistutettava ja teroitettava asia. Tänäkin vuonna, mitä hyvänsä tämä vuosi pitääkin sisällään, että me voitaisiin pysyä ytimessä. Pitää katse ja fokus Jeesuksessa ja kokea se siunaus, minkä Jumala sieltä antaa. Ja siinä Jeesus lupaa, että joka pysyy minussa ja jossa minä pysyn, se kantaa paljon hedelmää. Ja silloin me saadaan kokea, että me saadaan todella kantaa paljon hedelmää, kun me pysytään Jeesuksessa. Ja vielä sanotaan meidän, kuinka se vaikuttaa meidän rukouselämäänkin, kun me
pysytään hänessä ja hänen sanansa pysyy meissä. Anokaa mitä ikinä tahdotte ja te saatte sen. Aivan niin kuin David Wilkerson sanoi, että kun ihminen elää uskoaan todeksi ja lähelle Jumalaa ja ammentaa Jumalan sanasta ravintoa omaan elämäänsä, niin Jumalan tahto aivan niin kuin kasvaa hänessä. Hän alkaa tahtomaan niitä asioita, mitä Jumala rakastaa ja pitää hyvänä. Ja ihminen alkaa vieroksuun ja välttään ja karttaa niitä asioita, mitä Jumala vihaa. Ja niin Jeesus todella sanoo täällä, että me pysymme hänessä ja hänen sanansa pysyy meissä, niin anokaa mitä ikinä tahdotte ja te saatte sen. Ja tänäkin vuonna todella, että Jumalan sana saisi meitä vallita ja meissä sijaa ja meissä kasvaa ja vahvistua. Aivan niin kuin siellä roomalaiskirjassa sanotaan, että usko tulee kuulemisesta, mutta kuuleminen Jumalan sanan kautta. Usko tulee tämän Jumalan sanan kautta. Ja eikö olekin ihmeellistä, kun tämän sanan voimasta saa lähteä niin päivääkin viettää ja katsoa, mitä se tuo tullessaan, niin silloin on ihan erilaiset eväät kohdata sen päivän tilanteet. Että monesti niin esimerkiksi nyt oli tässä ihan joku aika sitten, oli semmoisia asioita, mitkä oli mielen päällä ja oli kova polte, että mun pitää itse lähteä niitä niin kuin jotenkin nyt ratkoa ja nyt tekee ratkaisuja, että nämä asiat lähtee eteneen. Ja oli hyvä hetki siinä aamulla mulla varattu tähän. Ja eikö se ole jännä, että monesti silloin, kun olisi hetki varattuna Jumalan kanssa, niin silloin tulee 5-10 hyvää tekosyytä, miksi ei kerkeisi sitä hetkeä pitää? Oletko huomannut koskaan? Mulla ainakin on useamman kerran on huomannut sen ja niin silläkin kertaa, mutta jotenkin vaan semmoinen pieni ikään kuin ääni tai ehkä se voisi paremminkin sanoa, semmoinen ajatus nousi mieleen ja semmoinen varmuus, että anna sen asian olla. Se hoituu kyllä. Nyt keskity tähän tärkeimpään. Ja niin oli, että vaikka mä olisin inhimillisesti ajattelin, että nyt pitäisi touhuttaa, että saa asiat ratkaistua ja tämmöisen taloudellisen haasteen sinne ratkaistua, niin kun mä keskityin tähän ytimeen, niin kuinka ollakaan, kun se hetki oli johi, niin joitakin tunteja siitä, niin tuli semmoinen viesti kännykkään, että mä tiesin, että jaa, se ratkesi noin. Aivan niin kuin itsestä. Ja mun ei tarvinnut omaa lanttuani tai omia voimiani kuluttaa sillä kertaa siinä asiassa yhtään. Vaan Jumala järjesti sen, kun keskittyy siihen ytimeen ja siihen tärkeimpään. Ja Jumalan sanan äärellä me koetaan Jumalan puhetta erinäisiin tilanteisiin ja asioihin. Ja siellä aikakirjassa on tämmöinen kohta, mikä löytyy 16. luvusta, että sillä Herran silmät tarkkaavat kaikkea maata, että hän voimakkaasti auttaisi niitä, jotka ovat ehyellä sydämellä antautuneet hänelle. Siis Jumalan silmät tänäänkin tarkkaa tätä meidän maata. Ja meidän paikkakunta. Ketä on täällä semmosia, jotka kaipaa Jumalan ilmestymistä? Ketkä on täällä semmosia, jotka anoo, odottaa ja rukoilee Jumalan väliintuloa johonkin omiin tilanteisiinsa? Jumala voimakkaasti haluaa auttaa niitä, jotka ovat ehyellä sydämellä antautuneet hänelle. Ja on ihmeellinen juttu tuo Raamatun sana, kun sitä katsoo, tässä nyt luettiin Vanhan testamentin puolelta tuo kohta, ja mä oon huomannut, kun omien lasten kanssa, kun käydään nyt on Sarakin siinä mukana, luetaan semmoista sarjakuvaraamattua.
Ja siinä on aika lailla kaikista Raamatun kirjoista poimittu niin kuin päätapahtumat ja ydinsanomaa, ja ne on laittu aikajärjestykseen. Ja siinä on melkein 800 sivua. Muistaakseni Korkeaveisu laulujen laulu on ainut kirja, mitä siinä ei ole kuvitettu, koska se on vähän sitten haastava kuvittaa, mutta kaikki muut siinä on. Ja huomaa, että ja niin kuin lastenkin kanssa, kun tulee aina keskustelua sen iltahetken jälkeen, niin huomaa, että ei ole semmoista tilannetta tai tämmöistä arjen kysymystä ainakaan itsellä tullut vielä vastaan, mihin Raamatusta ei löytäisi ohjetta. Koskee se sitten koulua, työtä, jotain ihmissuhteita, taloutta, kotitaloutta, tai jos sairaus tai suru kohtaa, Raamatusta löytyy. Ja juuri niin kuin Vanhan testamentin puoltakin, mitä luetaan lasten kanssa nyt, niin Lukaksen kanssa jo toiseen kertaan sitten läpi, niin huomaa, että sieltä löytyy Jumalan ohjetta ja puhetta vaikka minkälaiseen tilanteeseen. Ja se on se, mikä antaa meille uskon ruudin ja uskon vahvistuksen ja lisää meidän uskoa niin, että meistä todella tulee uskon ihmisiä, jotka elää ja hengittää todella Jumalan sanasta ja elää Jumalan hengen johdattamaa elämää. Siellä roomalaiskirjeessä sanotaan hyvin tästä alueesta, sanotaan näin, että näistä juuri Vanhan testamentinkin sieltä useista tapahtumista, mitä siellä on, niin sanotaan näin, sillä kaikki, mikä ennen on kirjoitettu, on kirjoitettu meille opiksi, että meillä kärsivällisyyden ja Raamatun lohdutuksen kautta olisi toivo. Se on sen tarkoitus ja funktio, että sinulla ja minulla voisi olla toivo. Ja että meillä voisi pysyä fokus oikeissa asioissa ja että meidän mieltä ja ajatusmaailmaa ei täyttäisi esimerkiksi aamulla tämän päivän tapahtumat ja uutiset, ja vaan liikuttaisi tällä inhimillisellä tasolla, vaan että ne voisi täyttää taivaan valtakunnan asiat ja uutiset. Jumalalla on asiaa meille. Jumala haluaa ilmestyä meidän arjessa. Jumala haluaa johdattaa meitä yliluonnollisella tavalla, jos me ollaan siitä kiinnostuneita tänäkin vuonna. Ja siellä toinen korinttolaiskirja luen vielä tähän loppuun, mitä Paavali sanoo siellä tästä Jumalan tarkoituksesta, kuinka hän meitä sanansa kautta eri tavoin kohtaa, niin täällä sanotaan myöskin siitä, että kuinka vaikka surun tai sairauden kohdatessa, niin Jumalan mikä ajatus siinä on, kun hän sanansa kautta meitä kohtaa. Täällä sanotaan 1:3-4, toinen korinttolaiskirje. Kiitetty olkoon meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala ja Isä, laupeuden Isä ja kaiken lohdutuksen Jumala, joka lohduttaa meitä kaikessa ahdistuksessamme, että me sillä lohdutuksella, jolla Jumala meitä itseämme lohduttaa, voisimme lohduttaa niitä, jotka kaikkinaisessa ahdistuksessa ovat. Sillä samoin kuin Kristuksen kärsimykset runsaana tulevat meidän osaksemme, samoin tulee meidän osaksemme myöskin lohdutus runsaana Kristuksen kautta. Jumala lohduttaa meitä silloin, kun meillä on vaikeita. Jumala kohtaa meitä, mutta meidän täytyy itse pysyä siinä ytimessä, siinä ja käyttää niitä kanavia, mitä kautta Jumala haluaa puhua meidän elämään. Ja se on niin, että mullakin niin kuin on aina joka päivän kohdalla se valinta. Se teksti on täällä, Jumalan puhe on täällä isolta osin, mutta se on mun valinta, vietänkö mä aikaa sen parissa. Saanko mä sen lohdutuksia, sen viestiä, sen puheen, mitä Jumala haluaa mulle puhua, niin että siitä tulee ei vaan sana täällä, vaan siitä tulee mun sana. Siitä tulee
sana, jonka mä luen, jota mä tutkin, mutta jonka mä myös omaksun, jonka mä myös uskon, jonka varassa mä alan tekemään ratkaisuja, jonka voimasta mä elän. Ja sitä Jumala odottaa, että me tullaan hänestä riippuvaisiksi ja kasvetaan niin, että me voidaan aina elää häntä lähellä ja pitää fokus hänessä. Ja kyllä ihan kun ajattelee omiakin lapsia, niin eri asioiden kohdalla, niin kyllä se kovalta tuntuisi, jos niillä on joku tarve ja ne menisikin vaikka naapurin isännälle kertoon erinäisistä tarpeista. Ja mä kuulisin sitä kautta, että mitä se Lukas nyt on vailla tai Sara on vailla. Kyllä se loukkaisi aika kovasti. Että tuntuisi siltä, että oma lapsi ei voi luottaa, että isä hoitaa homman ja isä haluaa parasta heidän elämäänsä. Ei, vaan kyllä haluaa kokea sitä, että kun on tarve, niin kokee sen, että oma lapsi aina tulee ja lähestyy minua luottamuksella, että isältä mä saan tähän avun ja isältä saan tähän vastauksen ja kun mulla on tarpeita, niin isä ne semmoset tärkeät tarpeet niin täyttää ja mä taas haluan nähdä sen ilon ja kiitollisuuden heidän kasvoillaan, kun he saa sen, mitä he tarvitsevat. Ja samalla lailla Jumala odottaa, että mekin tuodaan, on ne sitten pieniä tai suuria asioita, niin hänelle rukouksessa ja tänäänkin kun rukoillaan täällä, niin koetaan sitä, että mikä meidän asia tai ongelma onkin, niin Jumalalla on siihen ratkaisu. David Wilkerson sanoi, tai hänen siinä elämänkertakirjassaan kerrottiin, että kuinka hän oli aina painanut mieleensä isänsä opetuksen, että joka sanoi hänelle silloin pikkupoikana jo, että David, muista aina. Jumala, tai muista David, Jumala tekee aina tietä rukoilevalle miehelle ja naiselle. Jumala tekee aina tietä rukoilevalle miehelle ja naiselle. Ja sitä me saadaan kokea tänäänkin, kun me rukoillaan Jumalaa, niin saadaan kokea, että kun me pysytään hänessä ja hänen sanansa pysyy meissä, niin anokaa mitä ikinä tahdotte ja te saatte sen. Aamen. Kiitos Herra siitä, että oikein sun sana on niin ja aamen Herra. Ja me rukoillaan oikein tänään Herra. Jeesus rakas sitä, että me voitaisiin tulla Herra ja pysyä nöyrinä Herra ja sinusta riippuvaisena Jeesus kallis. Että me voitaisiin olla niitä miehiä ja naisia, jotka rukouksessa etsii ja turvaa sinun Herra. Ja näet Herra myöskin meidän ympärillä maan Herra ja kaikki ihmiset. Samanlaiset ihmiset kuin mekin, Herra, jotka taistelee erilaisten asioiden kanssa, elävät ilman toivoa, ilman Jumalaa maailmassa, Herra. Näet, että me olemme saaneet löytää, Herra, toivon, Herra, sinussa, Jeesus rakas. Sinä, joka olet syntiemme sovittaja, Herra, olet kärsinyt Golgata ristillä, Herra, vuodattanut kalliin veresi meidän syntiemme edestä, että me voimme elää, Herra, uutta elämää, Jeesus. Me rukoillaan, että Suomen maassa, Herra, myös meidän Herra, kanssakulkijat, Herra, täällä, muut ihmiset, Herra, vois löytää tämän pelastuksen ja armon, Herra, sinussa, mitä me on saatu löytää, Jeesus rakas.